Ja näin, noni. Hyvää iltaa tai päivää tai mikä ikinä kelloaika onkaan, kun sinä seurailet tätä meikän debukkauskoetta. Päätin tehdä videona tämän, eli siirrytään heti asiaan. Tehtävä 1. Pitäisi saada tää funktio palauttamaan true. Voidaan palauttaa breakpointti tähän returnin kohdalle. Sitten ajetaan debuggeria. Otetaan, että se käynnistyy ja antaa mulle tämän täältä tämmösen. No, mulla on mutetettuna nää vielä. Huolellisesti aloittamista. Luettu. Sitten se antaa meidän muuttaa tän läpäistäänkö. Me voidaan muuttaa se täältä set value. True. Senhän pitää palauttaa täältä trueksi. Noin. Se näyttää, että se on false, mutta debuggerilla se on muutettu, että se läpäistäänkö on true. Siinä oli tehtävä 1. Tehtävä 2 on tämmönen. Siellä on 1000 lukua. Kaikki on samankokoisia paitsi 1. Laitetaanpas tänne meille ehdollinen breakpointti tänne sisälle. Ja sitten laitetaan edellinen luku, jos se on pienempi kuin tämä taulukko. Silloin se breikkaa tämän silloin, kun tämä edellinen luku on pienempi kuin se taulukosta löytyvä luku, eli se isompi luku, ja sitten me saadaan selville se isomman luvun paikka, koska sitähän minulta tästä kysyttiin. Joo, indeksi jossain erinäinen kohta on, eli se. Siitä resume program. Annetaan se hetken aikaa miettiä, kun tää ei mikään semmonen NASA-hypertietokone ole. Noniin. Sieltä meille pingahti luku. Taulukko I. Meidän I on 640, eli se erikokoinen luku on paikassa 640. Klikataan taas set value. Mennään tohon 640. Enter. Nyt se palauttaa luvun paikan, ja luvun paikka oli tämä 640. Voidaan resumeta tämä. Sitten mennään konsoleen katsomaan. Tehtävä 1 läpäisty. Annetaan se pyörittää hetken aikaa. Muutetaan vaikka breakpoint. No, ei tarvinnut. Se sai sen valmiiksi. Onnittelut, debugkoin läpäisty. Paina enteriä poistoksi. Painetaan enteriä. Poistutaan. Noniin. Se oli siinä. Kiitos kun tulit seuraamaan, kun meikäläinen ajelee debuggeria, ja toivottavasti tämä oli sitten ihan hyväksyttävä suoritus. Kiitos nyt tästä huomiosta ja hei hei.